VMT Plastic Solutions on 50 vuoden historiansa aikana muuttunut pienestä autotallipajasta moderniksi ja vastuulliseksi teollisten muovituotteiden sopimusvalmistajaksi. Perheyrityksen vahvoja periaatteita on jatkuva halu kehittymiseen ja työskentelytapojen parantamiseen. Vuosikymmenien kokemus on johtanut vahvaan muovituoteosaamiseen. Rohkea halu kehittyä on tuonut asiakkaiden käyttöön vankan muoviteollisuuden tuotekehitys- ja raaka-aineosaamisen. Laatua ja kustannustehokkuutta tuotantoomme tuovat modernit, robottiavusteiset tuotantolinjamme, joissa hyödynnämme kaikkia teknisiä muoviraaka-aineita. Kierrätysraaka-aineet ovat merkittävässä roolissa tuotannossamme. Selvitämme aina asiakkaan kanssa, onko kierrätysraaka-aineen käyttö mahdollista. Omassa tuotannossa syntyvän hukkamateriaalin hyödynnämme lähes täysimääräisesti. Tarjoamme mahdollisimman valmiita kokonaisratkaisuja asiakkaillemme tuotekehityksestä osakokoonpanoon ja varastointiin. Autamme asiakkaamme aina saamaan kustannustehokkaimman ratkaisun. Laadunvarmistus tuotannon kaikissa eri vaiheissa on osa kokonaisvaltaista laatuohjelmaamme. Huolehdimme, että laadun syntymiselle on riittävät edellytykset kaikissa työvaiheissa. Tunnistamme ja huomioimme toiminnassamme myös lait, asetukset ja viranomaismääräykset. Laatupolitiikkamme kulmakivet ovat asiakkaalle paras räätälöity tuote käyttökohteeseen, sujuva ja kilpailukykyinen palvelu, kannattava ja kustannustehokas toiminta sekä tuotteiden laatu ja toimitusvarmuus. Laatua mitattaessa keskiössä on asiakkaan tyytyväisyys. Tavoitteenamme teknisten muovien valmistamisessa on pitkä elinikä ja turvallinen elinkaari. Koko tiimimme on avainasemassa laadun varmistuksessa ja vastuullisuudessa. Jatkuva kehittäminen on osa meitä kaikkia, ja tiimissämme jokainen on avainasemassa oman yksikkönsä kehittämiseksi. Muoviteollisuuden asiantuntijat ovat aina palveluksessasi. VMT Plastic Solutions.